Eli mä ajattelin nyt tehdä tämmöisen pikaisen videon tulevista videoista. Ei niitä paljon ole, mutta anyway, niin huomenna on joulukuun ensimmäinen päivä. Ja sit mä rupean taas avaamaan näitä, eli sitä Littlest Pet Shop -kalenteri ja sitten tää My Little Pony -kalenteri. Eli näistä sitten teen aina. Ja eli siis niistä. Ja sitten loppuviikosta varmaan pääsen shoppailemaan, jos mun rahat tulee. Pitäisi tulla veronpalautukset, eli olisi paljon rahaa shoppailla. Niin mä menen ostaa itselleni joululahjan. Ja siitä tulee sit video, plus mä ehkä ostan jonkun kivan paidan, jos mä löydän sopivan, koska vaatteiden valmistajien mielestä valaat ei tarvi kivoja vaatteita, joten eli kuten mä olin sanomassa, mun piti välillä sammuttaa kamera hetkeksi, kulunaa touhuun, mutta vaatteiden valmistajien mielestä valaat ei tarvi kivan näköisiä vaatteita, eli tosi harvoin löytyy kivoja paitoja. Jos löytyy kiva paita, niin se ei mahdu mun, koska mulla on valaa vartalo. Mutta niin siis siitä sit loppuviikosta varmaan video. Ja sitten eli siis semmosia videouutisia nyt tällä kertaa.